Tuolta tuoli tippuu. Se ei enää toimi. Taisi toinen ja suorittu, niin mä hampaalla suorittu. Tuo toinen tietysti suorittu. Ja sitä mä en saa hampaalla, mutta toisia en saanut. Tätä mä oon kattonut siis tallusena. Tuo on näin tehdä. Hypnoosiin laitettiin. Niin, tallu. Ajan me. Tässä on näin tehdä. Kuinka hienolta näyttää? Äläkä sä nyt mene siihen, kun sulla tulee ongelmia. Kun vaan aurinko ottaa, niin kuinka hienolta. Onko hyvät vaarit? On nää väkisin vedettä. Sulla meinaa mennä ja sulla itse. Pikkuveli näyttää kuusi, niin pystyy viemään täällä. Siinä saa siis jalan jotenkin oudosti tähän. Siinä onkin taitolajia. Ja silloin kun se oli pienempi, niin se sai molemmat jalat täyteen. No joo, siinä täytyy olla taitoa siinä hommassa. Tuo taisi olla Taunus. Mirkku. Okei. Mirkku näistäkään. Tuo taisi olla Taunus. Eli Korsi. Se oli kyllä Toyota. Toyota se on. Sehän näytti Taunus. Toyota. Yleensä. Niin, siinä on semmoinen. Aaron, jos sä haluat ne autot käyttää, niin saattaa tajuta paremmin, jos sä teet niin näin. Kun rekassa pitää vetää sieltä, jos Niin tää on niinku tämmönen tää. Tai istumaan melkein. No, täällä on siellä täällä. Mikä se on se yksi, mikä tullaan? mikä auto tuo nyt ole? Tää vitsi. Ei se on kyllä auto ollut. Nyt se tulee joku auto. Taas tulee. Sitten varmaankin letke rupeaa olemaan aika lailla siltä. Niin. Tulee sitten jatkuva. Tööt. Silleen, käydäänkö sun korvaa tähän tossa tööt? Olisiko se kivaa? Ei, se varmaan kuuluu. No joo, me kuulemme tässä ihan viereen. Ai sampet säikä, ne säpsää ihan oikein. Miksi sä auto menet taas sinne, kun se ei tule ongelmia? Autoilijat, kun ei ole niitä maailman viisaampia aina. Joo, tuo kyllä kieltämättä kyllä laivalla. Joo, kieltämättä laiva, jolla on renkat alla, voisi olla aika mielenkiintoista. Sinäkin menet sinne. Tuo nyt on aika erikoinen autosta.
Koputke paukkaa. No joo. Nyt tulee joku. Nyt tulee ja paljon. Nyt ei ehkä loppua näy kohta. Taas tulee tuolla. Venla, tommonen sulle, tollanen. Tai tuo Audi oli sitä. Tuo on puhtaana. Ukki tööttää! Ei töötä. Onkaan tuommoiset autot sit hyvä, kun pitää nähdä kiinnittää autot palaamaan. Kiivokasti laita se kotiin. No ei just tommoinen autot palaamaan, niin laittaisi vielä se tiikekkään. Ei jumalauta, mitä täällä tuli? Tää tuli vaan Ei, on täällä normaalejakin autoja, ei oo pelkkää vanhoja.
Palasit sinä ulkoa ja sinä sisätilaa. Ei, vuosi. Siinä vaiheessa auto on Taas se pätkis. Totta. Mikä on auto? En mä tiedä. Pitää ottaa erikseen. Mä otankin normikameralla, niin saa pitempään. Kindermuna yllätys. Aaron. Kindermuna yllätys. Missä se takakontti on? Oi jumala. Sulla sentään on takaako? Oi vittu matala. Toi on se dinosaurus. Tuo on ihan sikamatala. Tuo on ihan sikamatala. Anteeksi, mitä? Mennäänkö uimaan tähän kiimikon? Venla. Dinosaurus vaan oksensi sitä vettä. Tulee tää sävyvani. En mä sitä tiedä. Ehkä se on vanha ruumisauto. Mun mielestä se on kauhean peitsi. Se oli enemmän kuin peitsi. Toi on tosi hieno. Sai, se taas on. Siinä on pikkusen vastoin. No ihan pikkusen joo, tämmönen amiesauto. Ei, kun toi kuulostaa semmoista outoa. Jep. Se on ihan oikeesti Nyt tulee hieno pemaari. Aaron, kato, nyt on komea pemaari. Ei jumala, mikä peitsi. Anteeksi, what are you doing? Auto on liian. Vuosi. Joo ihan sika. En oo kyllä varmaan, ei välttämättä oo. Saattaa olla. Toi nopee.
No tiedätkö mitä toi mustirekkari on? Mitä ei se on museoauto? Joo. Joo, lähdetään taloa auto, eli se on taloa auto. Eikö sinä huuta? On tän näköinen asuntoauto. Se näytti ihan meidän tahtilta. Toi on museoauto. Tuo toi seuraava. Oikein heinäkyys. Oi juma!